cassa. Ehi, Ivan. Ah, ancora pula. Toliko oksennus. Joo, se helpottaa monesti. Menikö myöhään? Ai aamu 9 ja ajaitte kaupasta vielä lisää kaljaa. Joo, ymmärrän kyllä, joo. Ja vielä puolille päivin. Oliko teillä vielä jatkot? Mitä tuli vedettyä siellä ja kuinka paljon? Oi, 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 oi. No ihan varmasti sattuu kyllä vieläkin, joo. Ai kaks. Oho. Hei, et sinä vielä kuole. Et sinä ole paha ihminen. Siltä, kun kaikki meinaa kaatua päälle. Joo, kyllä tästä vielä selvitään. Aivan. Aika monesta tuntuu just tuolta tuossa tilanteessa. Se on ihan tavallista. Kuule, aika moni miettii, ettei ryppä enää ikinä, jos selviää rapulasta. Käsi sydämelle, oletko aikaisimmissa rapuloissa miettinyt samaa ja silti mennyt baario seuraavalla viikolla? Aivan. Se ihminen aika veijari kerta kaikkiaan. Meillä on tuolla kadulla partio liikkeellä koko ajan. Miksu ja Ansku käyvät hakemassa sulle rapulasetin toiveidesi mukaan ja tuovat kotiovelle. Laitetaan. Joo, pizza toki onnistuu. Millä täytteillä? Tuleeko oregaanoa? Entä jotain juotavaa laitetaanko? Ai keltaista. He, sehän onkin rapulajuomien klassikko. Sitä ei ole, mutta miksi sulla on hansikas lokerossa päällä semmoista koppuraa? Kyllä se vasaralla saa pilkottua, jos on tarina ranteessa. Miksi varmaan auttaa tuossa? Miksu ja Ansku ovat jo matkalla sinne. Tulee suovelle tuota pikaa. Oisko sulla jotain vielä mielen päällä? Ok, hyvä. Ja muista, että rapu vastaa aina, kun ystävä hädässä soittaa.
07. Rapula kuiskaa ja rapu kuuntelee.